Tervetuloa Lakeudenvalo-podcastiin. Oletko sinä joskus kohdannut ihmisen, joka tuntui oudolla tavalla tutulta? Tai sellaisen ihmisen, jonka seurassa jokin sinussa heräsi tai meni solmuun? Tai että kohtaaminen tuntui suoraan kehossa asti? Tässä jaksossa pysähdymme näiden kokemusten äärelle. Puhumme muun muassa sielun muistista, karmallisista kohtaamisista, sielun perheistä, menneistä elämistä. Kanssani keskustelemassa Sara Kangasniemi. Mukavia kuunteluhetkiä. Tervetuloa Lakeudenvalon kanavalle ja uusimman jakson pariin. Tällä kertaa vierainani on Sara Kangasniemi ja oikeastaan pitemmittä puheitta annan puheenvuoron Saralle. Hän saa nyt kertoa, kuka on Sara Kangasniemi. Kiitos paljon ja kiitos kutsusta tähän sun ihanaan podcastiin. Tosi mielenkiintoista olla mukana puhumassa vähän tällaisista mystisistä ja henkisistä asioista ja menneistä elämistä. Eli tosiaan mun nimi on Sara Kangasniemi. Monet tuntee mut paremmin Sielun kipinä nimestä, joka on tuolla somemaailmassa se nimi, jonka takana mä toimin. Mulla on Sielun kipinä niminen yritys, joka keskittyy henkisiin palveluihin. Mä teen henkisiä kanavointeja, energiahoitoja ja lisäksi mulla on palveluissa myös tämmöisiä henkisen polun kursseja, koulutuksia. Ja tosiaan vuodesta 2020 itse asiassa olen toiminut jo. Ja suurin henkinen herääminen tapahtui siellä vuoden 2019 puolella. Joo, jos näin oikein muistan. Mutta toki mun henkinen polku on kulkenut mukana ihan sieltä lapsesta asti, mutta tietoisemmin sitten tämä avautuminen tapahtui tuolloin vuonna 2019, josta sitten seurasi todella nopeasti kutsu valotyön tekemiseen ja oman yrityksen perustamiseen niiltä osin. Haluatko kertoa, ei ole suinkaan pakko kertoa, että mikä tuossa 2019 vuonna, tapahtuiko siinä jotakin vai oliko sitten vain oikea aika? No mä veikkaan, että siinä oli sekä että, eli oli oikea aika ja sitten oli semmoinen aika ja tila elämässä, että nämä asiat pääsi niin kuin tulemaan vahvemmin esille. Eli siinä oli mulla sellainen elämäntilanne, että mä olin mun lapsen kanssa vielä kotona siinä vaiheessa. Mun lapsi oli pieni ja mä hoidin häntä kotona. Ja me oltiin muutettu toiselle paikkakunnalle aika vasta silloin ja mun vanha työ oli jäänyt entiselle kotipaikkakunnalle ja mä en sitä pystynyt enää sitten jatkamaan, kun alkoi olla se aika, että olisi ollut aika palata takaisin työelämään. Ja siinä mä sitten rupesin pohtimaan, että okei, että tuo työ ei enää niin kuin ole mahdollinen, että mitä sitä sitten, ja mä rupesin etsimään samankaltaista työtä sieltä uudelta paikkakunnalta, eli olin työskennellyt viestinnän parissa siihen asti. Mutta joku siinä tökki, se ei onnistunut. Mä en löytänyt sopivaa, tai löysin moniakin sopivia paikkoja, mutta mä en päässyt mihinkään. Joku aina tuli este, ja se tökki se koko homma, ja sitten mä rupesin vähän niin kuin syvemmin taas miettimään niin kuin omaa sisintää sitä, että haluanko mä oikeasti palata siihen samaan vanhaan, koska ennen kuin mä olin jäänyt äitiyslomalle mun lapsesta, niin mulla oli ollut semmoinen olo, että mä oon koko ajan mun voimien äärirajoilla, että mä oon palaamassa loppuun ja mä teen niin kuin vastoin sitä omaa sisintä koko ajan. Ja siinä sitten, kun olin ollut äitiyslomalla ja hoitovapaalla lapsen kanssa, niin oli sitä tilaa ja aikaa elämässä pohtia ja sitten mä aloin taas ajautua sattumalta, mä teen tällä käsillä lainausmerkit sattumalta, henkisten asioiden, videoiden pari. Mä katsoin YouTubesta henkisiin aiheisiin liittyviä videoita ja aloin taas miettiä, että onko tässä elämässä joku semmoinen syvempi taso,
kuitenkin olemassa. Ja se alkoi kutsua siinä enemmän ja enemmän, ja mä aloin miettiä enemmän ja enemmän, että mitä mä oikeasti siellä mun sisimmässä haluan, että jos se vanha työ ei olekaan se, että mikä se sitten olisi se polku. Ja siinä tapahtui se semmoinen iso avautuminen. Mä tilasin mun elämäni ensimmäisen energiahoidon, ja se oli se, mikä muutti kaiken. Mahtavaa. Se energiahoito oli etänä tapahtuva hoito. Mä otin sen mun kotona vastaan, ja mä olin aivan ällikällä lyöty sen hoidon jälkeen. Mä olin pikkusen ehkä ollut vielä skeptinen siinä vaiheessa, kun mä aloin sitä hoitoa ottaa vastaan, mutta kun se oli ohi, niin kaikki se skeptisyys oli mennyt, tai sellainen niin kuin epäily sitä kohtaan, että onko olemassa jotain sellaista, mitä me ei näillä meidän fyysisillä aisteilla havaita. Eli se energia oli niin voimakas, ne kokemukset oli niin voimakkaat, ja se avasi mut aivan totaalisesti. Ja sitten mulla niin kuin loksahti ne palaset kohdille, että hei, että tämä on se asia, mikä on ollut minussa aina olemassa, ja nyt mä voin avautua sille vihdoin, ja nyt on se oikea hetki. Ja siitä sitten aika nopeasti, tai todella nopeasti, mua alkoi kiinnostaa energiahoitaminen myös itse, ja mä osallistuin sellaiselle kurssille, ja mä osallistuin monelle muullekin henkiselle kurssille siinä vaiheessa, kun se henkisen polun avautuminen usein on sitä, että sä janoat sitä tietoa, ja sä haluat valtavasti saada niitä vastauksia, sä etsit ja näin. Ja se oli mulla sitä, että mä osallistuin kursseille ja mä kouluttauduin, ja mä halusin lisää sitä tietoa ja osaamista, ja se oli se hetki, mikä silloin, se oli oikea hetki, ja siinä oli aika ja tila näille asioille tulla. Ja sitten kun mä oon myöhemmin käynyt mun omaa elämää läpi, mä oon ymmärtänyt sen, että ainahan nämä asiat on ollut osa mua. Mä oon lapsesta saakka ollut kiinnostunut vähän tällaista kummitustarinoista ja mystisistä jutuista, ja mä oon lukenut niistä ihan sieltä pienestä pitäen, ja ollut niinkö kiinnostunut, ja mulla on ollut sellaista ennalta tietämistä, ja on saanut etiäisiä, ja on ollut tällaisia kokemuksia myös, mutta ne on aina sitten ehkä ollut sillain, että siinä on aina tullut jotain, on ollut opiskelua, on ollut sitä aikuistumista, ja ne ei ole päässyt sillä tavalla niin kuin tulemaan kunnolla. Että se vuosi 2019, se oli se oikea hetki. Näin mä sen koen. Tuliko sulla missään vaiheessa semmoista, niin kuin moni henkiselle polulle lähtenyt yrittäjä sanoo, että jossakin vaiheessa tuli semmoinen niin kuin tosi niin kuin ego tai joku siellä taustalla rupesi, niin kuin, että herranen aika, että mitä sinä olet ihminen tekemässä, että nyt Sara tehdään sitä tuttua turvallista viestintää eikä mitään huuhaa hommiin ja lähetä. todellakin varsinkin siinä alkuvaiheessa, kun mulla oli se sellainen rajoittava uskomus, että kun mulla ei ole lapsesta saakka ollut sellaisia suuria mystisiä kokemuksia, esimerkiksi, että mä olisin nähnyt ihan henkiä konkreettisesti, tai että mulla olisi jotain niin kuin tällaista, että minähän en voi silloin tehdä niin kuin mitään tällaista, koska mulla ei ole tämmöistä synnynnäistä kykyä, tai mulla ei ole tällaisia kokemuksia. Mutta se kuuluu siihen prosessiin, ja siinä vaiheessa, kun mä ymmärsin, että meistä jokainenhan aistii eri tavalla, ja ne asiat avautuu just siinä tahdissa, kun mihin meidän sielu on valmis vastaanottamaan, ja mikä on se meidän oma sopimus siellä sielun tasolla, että mikä me on tehty, että okei, tässä vaiheessa sä saat tällaiset kokemukset, ja sitten siitä lähtee tämä eteenpäin. Että eihän me voida ottaa semmoisia kokemuksia, mihin me ei olla valmiita. Kyllä, just näin. Tuossa yhdessä jaksossa puhuttiinkin justiin, siellä oli Johanna ja Sanna,
vieraana. Jakson nimi muistaakseni henkisellä polulla tai henkisen polun. Joku tämmöinen jakson nimi, kannattaa kuunnella se sieltä. Niin siellä just puhuttiin siitä, että miten siinä niin kuin tavallaan siinä henkisen polun alussa niin kuin tulee se, että haluaisi niin kuin kaikki mahdollisen heti mulle kaikki tänne, mutta ei tule sitten mieleen sitä, että jos niin kuin yhtäkkiä vaikka kaikki niin kuin mahdolliset aistit avautuisi, niin kestääkö kantti enää siinä vaiheessa? Niinpä, ja siinä vaiheessa, kun sulla on vielä se egokin siellä vahvana, niin sä et pysty niinkö ottamaan sitä vastaan. Ja jos sulla on vielä mahdollisesti chakrat ehkä jollain tapaa niinkö epätasapainoiset, jos sulla avautuu ne kaikki rytinällä sieltä ylhäältä, niin siinä on mahdollisuus esimerkiksi siihen, että sä menet psykoosiin tai jotain muuta tällaista. Että se voi olla ihan tosi vaarallistakin. Ja henkimaailmaa valonauttajat, ne tietää, mikä meille on sellaista, että me pystytään ottaa vastaan. Ja itse asiassa se on mielenkiintoista, että mun heti siitä alusta lähtien, mun henkinen polku lähti liikkeelle siitä, että mä aloin nähdä näkyjä mun menneistä elämistä. Ja se on aika mielenkiintoinen juttu, koska se on paljolti ohjannut sitä mun omaa henkistä kehitystä myös. Ja toi sun lauseesi ihanasti ohjasi myös meitä tämän päivän aiheeseen. Meillähän menneet elämät on semmoinen yksi aihe ainakin, mistä ajateltiin tänään jutella. Kyllä. Se on mulle hyvin rakas aihe just sen takia, että ne ne kokemukset, niin ne siivitti sitä alkumatkaa ja oli tosi voimallisia ja antoi sen voimallisen sysäyksen niin kuin sille syvemmälle itsen ymmärrykselle. Minkälaisessa tilassa sä näitä näkyjä näit? Ne alkoi tulla mulla ihan siinä vaiheessa, kun illalla rauhoitutaan nukkumaan ja laitetaan silmät kiinni. Niin mun oli todella niin kuin, tavallaan helppoa mennä sellaiseen meditatiiviseen tilaan siinä vaiheessa. Ja mä aloin nähdä sellaisia kohtauksia, näkyjä, vähän niin kuin erikoisiakin juttuja. Esimerkiksi mä näin Jeesuksen roikkumassa ristillä ja mä mietin, että mitä ihmettä, että miksi mä tämmöistä näen, että mitä tämä nyt merkitsee. Ja siinä vaiheessa mä en ymmärtänyt, että kyse on niistä menneistä elämistä, koska mulle ne on avautunut aina sillä tavalla niin kuin kohtaus kohtaukselta. Mä näen yhden kohtauksen ja sitten ehkä menee aikaa viikkoja tai X määrä aikaa. Mä näen seuraavan kohtauksen siitä samasta elämästä ja se avautui niin kuin pikkuhiljaa. Mutta siis tällaisia meditatiivisia näkyjä tuli ja sitten jossain vaiheessa mä aloin myös pyytää, kun mä olin ymmärtänyt syvemmin, että että nämä liittyy mun tämmöisiin edellisiin inkarnaatioihin. Mä aloin myös pyytää, että mä näkisin, että olenko ollut vaikkapa muinaisella Atlantiksella, että mulle näytetään se, että minkälainen elämä mulla siellä on ollut. Onko sulla mitään viitteitä siitä, että sä olisit ollut henkisellä tiellä menneissä elämissä myöskin? On monia. On monia. Juurikin siellä Atlantiksella mä olen ollut tämmöinen kristallipapitar. Mä näyn, missä mulla on sellainen kaunis sininen pitkä leninki päällä. Mä seisoin jonkun tämmöisen kallion kielekkeellä. Mulla on niin kuin kristalli, sellainen panta menee tässä otsalla ja kristallikoruja muutenkin tosi paljon yllä. Ja mä katselen delfiinejä siellä. Oi. Siellä ja mä näin siitä tuhosta, mikä tapahtui Atlantiksella ja se kauhea sekasorto ja kaos ja se kun vedet vyöryy ja tulvii ja siellä ajelehtii jotain temppelin tällaisia pylvään osia ja ihmiset on aivan paniikissa. Ja siis kyllä joo, ja on monia muitakin elämiä, missä on ollut henkisellä polulla, on ollut druidina esimerkiksi ja sitten ihan siis tällaisia noita elämiä niin kutsutusti.
myös. Ja Melkoinen mitäs kattaus kaikkea. varmasti löytyy. On siis, ja meillä kaikillahan Niin, niitä on. kyllä. Et ihan laidasta laitaan meillä kaikilla niitä on. Mm. Erilaisia kokemuksia, erilaisia elämiä. Kyllä, kyllä. Niin kuin mulle on kerrottu, että mulla on ollut esimerkiksi semmoinen yksi elämä, että mä oon ollut siinä niin kuin, tavallaan niin kuin semmoinen kirjoittaja tai opettaja tai tämmöinen, Mm. mutta se sitten loppui se minun elämäni lyhyen, eli minut niin kuin, sitten surmattiin sen takia, että minä niin kuin puhuisi liikaa tai tekisi tekstiä liikaa. Ja Joo. niin, nyt mä oon ehkä sitten taas niin kuin, että jatketaanpa siitä, mihin silloin jäätiin. Kyllä, ja se on tosi niin kuin jotenkin, se on niin ihana ajatella se, että meillä on aina niin kuin uusi mahdollisuus. Mm, Että se, mikä jää kesken, niin se saa aina jatkua, jos sillä on tarkoitus jatkua. Että mikään ei pääty siihen kuolemaan. Että se on tosi lohdullinen ajatus mun mielestä. Miten kauan meidän täytyy tai saamme tulla takaisin niin kuin keholliseen elämään? Ja mitä tapahtuu sitten, kun ei enää tulla? Niin, se on tosi iso kysymys. Ja mä veikkaan, että se on ehkä sellainen kysymys, johon kellään meistä ei Niinpä. ole tietoa. Sitä ei ehkä meille anneta edes sitä tietoa. Sen voi ehkä jokainen ajatella itse, että Niinpä. mitä sitten tapahtuu. Mä uskon toki, että on niin kuin sellainenkin hetki, kun ei enää tarvitse tulla, mutta se tietoisuus siinä vaiheessa on ehkä niin erilainen kuin mitä se on ihmismielessä, ihmiskehossa ja egossa. Että sitä on vaikea niin kuin edes kuvailla sanoin. Niinpä. Että se tietoisuus on sitten niin kuin jotain ihan... Mä koen, että se on varmasti semmoista syvää rakkautta, syvää sydäntietoisuutta. Sitä, että se ego ei tosiaan enää, niin kuin se ei ole siinä kahlitsemassa. Ja kun me näihin menneisiin elämiin tällä lailla sujuvasti päästiin, niin joskushan meillä jokaisella tulee semmoinen tilanne, että joku ihan uusi ihminen, niin se tuntuu jollakin tavalla tutulta. Ihan siinä heti ensikohtaamisella. Niinpä. Mistä silloin voi olla kyse? Siinä voi olla kysymys tämmöisestä sielun tuttuudesta ja siitä, että sä tunnistat tämän energian, joka tästä toisesta ihmisestä huokuu. Sä tunnistat sen sielun, vaikka sä et tietoisella tasolla tuntisi tätä ihmistä tässä elämässä ollenkaan. Sä tunnistat jonkun tuttuuden siellä. Ehkä siellä on taustalla kohtaaminen, jopa ihmissuhde siellä menneessä elämässä. Ehkä hän on sun sielun perheenjäsen tai jotakin muuta vastaavaa. Ehkä siinä sitten tapahtuu jonkun näköistä tämmöistä energianvaihtoa. Itse mulla tällainen kohtaaminen, tai mä tunnistan sellaisen kohtaamisen sieltä silmistä. Niinhän sanotaan, että silmät on sielun peili. Että se katseiden kohtaaminen, kun ne katseet kohtaa, niin se jollain tavalla tuntuu täällä sydänkeskuksessa, sydänchakrassa, ja se niin kuin sykähdyttää sydämen, ja sä tunnet yhtäkkiä sen tässä rinnassa silleen, että ja sä tunnistat sen energian. Mulla on antaa tästä esimerkki ihan tästä mun omasta elämästä, kun mun tytär syntyi vuonna 2017, ja silloin en tosiaan ollut tietoisesti henkisellä polulla vielä. Eli mulla ei ollut kovinkaan paljon tietoutta tämmöistä asioista. Ja tytär tosiaan syntyi, ja siinä kun sairaalassa oltiin ja hän mun vieressä oli ja hän avasi silmät ensimmäisen kerran. Ja mä katsoin häntä silmiin, niin siinä tuntui semmoinen energia, mitä mä en osaa kuvailla sanoin. Siis siinä vaan tuli se ajatus mieleen, että sinähän se oletkin. Se tuttuus, että sinähän sieltä tuli. Ja mä en pysty selittämään sitä millään muulla tavalla kuin, että sielu tunnistaa sielun, sielu tunnistaa yhteyden. Se on sellainen jännä kontakti, mikä siinä tapahtuu.
monesti puhutaan siitä, että niin kuin sielut on eläneet edellisissäkin elämissä jo niin kuin tavallaan yhdessä, eli niin kuin perhe on ollut silloinkin Kyllä. yhdessä, roolit ovat saattaneet olla eri. Mitä sä oot siitä mieltä, sun mielipide asiaan? Kyllä siis uskon vahvasti, että näin on, että meillä on ne tietyt sielut meidän kanssa, jotka on niitä läheisiä sieluja, sielun perhettä niin kutsutusti, ja me opitaan toinen toisiltamme, me valitaan siellä sielun tasolla ne roolit, että missä tällä kertaa tullaan toinen toistamme opettamaan. Joskus minun lapsi on ollut minun äiti tai isä, tai joskus minun aviomies on ollut mun vaimo tai äiti tai isä. Tällä tavalla ne roolit ja ne kokemukset, me saadaan sitten erilaisia kokemuksia toisiltamme, kun ne roolit vaihtuu. Mihin sillä sitten pyritään tällä roolien vaihtelulla? Mä uskon, että siinä pyritään just siihen mahdollisimman monipuoliseen oppimiseen. Eli jos mä saan vaikka tässä elämässä opin siitä, että mä huolehdin mun tyttärestä, niin hänellä saattaa sitten jossain toisessa elämässä olla vastaava kokemus siitä, miltä hänestä tuntuu huolehtia minusta. Eli ollaan vastavuoroisia ja saadaan tällaisia vastavuoroisia kokemuksia. Tietysti sen mukaan, mitkä ne meidän sielun oppiläksyt on kussakin elämässä. Niinpä. Joo, tosiaan kyllä monesti on tullut kohdalle semmoinen tilanne, että joku ihan ventovieras ihminen, just niin kuin sä kerroit, on silmiin katsominen. Niin mä oon joskus kysynytkin, että hei, että ollaanko me niin kuin nähty jossain? Ettekö sussa on niin jotain tuttua? En kuitenkaan ole sitten ruvennut sen syvällisemmin puhumaan, että oletkohan sinä ollut entisessä elämässä minun mieheni tai vaimoni tai muuta. Että siihen olen sitten ymmärtänyt, niin kun, mutta kuitenkin semmoisen pienen pallon olen heittänyt sinne päin, että, että ollaanko samoilla linjoilla. Niinpä. Mutta se on hyvin voimakas se tunne. Se on, ja se tuntuu tuossa sydänkeskuksessa, mikä myös on se meidän yhteyden keskus, minkä kautta me ollaan toisiin yhteydessä. Eli se on semmoinen jännä sykähdyttävä tunne tuossa rinnassa. Se ei ole suinkaan semmoinen, niin kuin joskus joku tuijottaa sua. Se ei ole semmoinen, vaan siis se on ihan erilainen. Mä luulen, että moni kuuntelijakin siellä niin tietää, mistä puhutaan. Tai sitten ainakin tiedätte sitten, kun se sattuu kohdalle, että tuostahan ne puhuivat, että tämä on nyt se homma. Niinpä, kyllä. Kyllä, mä uskon, että tätä tapahtuu ja sun ei tarvi edes olla millään tavalla henkinen tai tietoinen tästä asiasta, vaan sitä tapahtuu ihan jatkuvasti kaikkien ihmisten kesken. Millä muulla tavalla niin kuin voi tunnistaa entisiä tuttuja sieltä entisistä elämistä? Niin, kyllä siinä saattaa tulla tämmöisiä ihan kehollisiakin tuntemuksia, vaikka nousta iho kananlihalle ja mennä tämmöiset kylmät väreet, mikä usein on muutenkin sellainen energian aistimisen tapa tai se, millä sun keho kertoo, että nyt tässä on niin kuin jotain merkityksellistä. Ja sitten se sellainen tietynlainen intuitiivinen tuntemus siitä, että sä tunnet sen toisen ihmisen. Että toi on tuttu ja siihen sä voit ihan luottaa siihen, että okei, että mulla on tämmöinen tunne, että mä tunnen ton. Eikä sun tarvi osata selittää siinä hetkessä, että mistä ja miten. Hyväksyt vaan sen, että okei, että tää on joku yhteys nyt ja ehkä se vielä selviää, että mikä asia tässä nyt on taustalla. Mitä sä luulet, kun joskushan ainakin mulle on käynyt sillä tavalla, että kun mä oon esimerkiksi työyhteisössä tai jossakin muussa mennyt niin kuin uuteen työpaikkaan vaikka tai näin, niin sä tapaat ensimmäisen kerran siellä jonkun ihmisen, niin kuin sanot käsipäivää ja esittelet itsesi, niin tulee heti semmoinen, että ei hyvänen aika että nyt ei. Kyllä, ja. Että tästä ei hyvää seuraa. Kyllä. No se on myöskin sitä sielun muistia, koska mehän
pystytään siellä sielun tasolla muistamaan niin hyvät kuin ne huonotkin kokemukset. Eli sitten jos siellä taustalla on vaikka edellinen elämä mä menen ihan kananlihalle nyt. Mä oon ihan siis jalat ja kädet ihan kananlihalla. Kyllä, ihan sama Joo. täällä päässä, että jos meillä on siellä taustalla yhteinen mennyt elämä, jossa tämä tuntematon ihminen on ehkä tehnyt jotain vastenmielistä sua kohtaan, tai miksei vaikka niinkin päin, että sinä olisit häntä kohtaan tehnyt jotain, niin sitten se sielumuisti työntää sen vastenmielisyyden tunteen sieltä ensimmäisenä ulos. Ja silloin siellä sielussa myös aktivoituu joku semmoinen muisto, mitä sä et päivätietoisuudessa pysty ehkä vielä ottaa vastaan tai käsittelemään, mutta sulla on vaan se tunne siitä, että en halua olla missään tekemisissä. Mutta toki me ymmärretään tällä meidän loogisella järjen äänellä sit siinä tilanteessa, että kyllähän me niinku voidaan yrittää siitä huolimatta tulla toimeen toisen ihmisen kanssa. Et mehän ei voida niinku sillä perusteella alkaa sillä tavalla, jos ollaan vaikka työyhteisössä, niin okei, että mä en puhu sulle ollenkaan, että mä en ole missään tekemisissä. Sä et ole mun sielun perhettä. Kyllä, että meillä on tämmöinen kauhea mennyt elämä, että pyritään niin kuin oppimaan siitä tilanteesta myös tämmöistä henkistä kasvua, että hyväksytään se, että okei, että tässä on nyt ehkä takana joku tämmöinen ei niin mukava asia, mutta ehkä me päästään tästä eteenpäin ja ehkä minä pystyn pääsemään niin kuin tästä eteenpäin ja yritetään myös kohdata se tilanne sieltä sydämen kautta ja rakkaudella myös, että se mennyt elämä on mennyt elämää. Meillä nyt on tässä kuitenkin ehkä siitä mahdollisesta karmallisesta yhteydestä huolimatta niin mahdollisuus myös siihen puhtaaseen pöytään. Kaikkea konflikteja ei suinkaan voi pistää menneiden elämien piikkiin. Ei tietenkään, että mehän ollaan täällä ihmisinä tallustellaan ja ihmisen kehossa ja meillä on ne ihmisten tunteet ja tehdään tyhmiä juttuja ja vastaanotetaan toisilta tyhmiä juttuja, että ei tietenkään niin kuin voi ajatella, että kaikki juontuisi sieltä menneistä elämistä. Mitä sä antaisit niin kun, neuvoksi esimerkiksi mulle, että mitä mun olisi niin kun siinä tilanteessa pitänyt tehdä, kun mä tunsin niin voimakkaasti sitä niin kun tämmöistä epämukavuutta? No siinä tietysti on se kysymys, että mikä se sun oma tietoisuuden taso on siinä, että jos se on vaikea niin kuin sanoa, että miten kukin siinä reagoi tai mitä pitäisi tehdä, mutta ehkä se, että et sä ainakaan lähde niin kuin toimimaan sen sun tunteen pohjalta siten niin kuin vihamielisesti, koska vihallahan me luodaan vaan lisää vihaa. Et pyrkisi niin kuin ymmärtämään, että okei, että jostain syystä mulla herää tämmöinen tunne ja okei, siinä voi olla taustalla jotain, mitä mä en pysty selittämään, mutta mä yritän kuitenkin kohdella tätä ihmistä kunnioittavasti. Niin, kyllä. Olisiko silloin voinut mennä vaikka johonkin tällaisen menneiden elämien regressioon tai mitä niitä kaikkea on, tapoja mennä sinne, palata sinne menneisyyteen ja mahdollisesti kohdata se ihminen, jos se nyt olisi löytynyt sieltä? Kyllä. Miksi ei, jos se asia tosi paljon itseä vaivaa, niin miksi ei? Esimerkiksi regressio on sellainen hyvä tapa saada sitä tietoa itselleen niistä omista menneistä elämistä. Et regressiossahan on se hyvä puoli, että siinä sulla on ohjaaja, joka sua ohjaa ja sä niin kuin ohjattuna menet sinne ja turvallisesti pystyt kohtaamaan ne menneen elämän asiat. Ja sitten on olemassa tietysti monenlaisia, siinä YouTubesta löytyy ihan maksuttomia tämmöisiä ohjattuja videoitakin, missä sä pystyt matkaamaan sinne omiin menneisiin elämiin. Mutta itse ajattelen, että noissa erilaisissa videoissa on ehkä se huono puoli, että sit jos sä koet jotain sellaista, mitä sä et pysty selittämään tai joka ehkä pelottaa sua, niin sulla ei oikeastaan ole ketään, keltä sit kysyä tukea tai neuvoa. Niinpä. Siinä mielessä, jos sulla on siinä olemassa jonkunlainen kontakti, jonka kanssa purkaa, niin se on sitten aina tosi hyvä asia.
Teetkö sä noita menneiden elämien regressioita? Mulla on itsellä siihen koulutus. Tällä hetkellä en niitä tee. Mulla on saatavilla sitten tämmöisiä niin kuin ihan kirjallisia kanavointeja, missä mä katson asiakkaalle sen yhden menneen elämän, mikä tässä hetkessä kaikista eniten hänellä vaikuttaa tähän hetkeen ja mitä hän voi siitä oppia. Ja sitten mä koen hyvin tärkeäksi sen, että painotan aina asiakkaalle, että jos siinä on jotakin sellaista, mistä hän haluaa keskustella jälkikäteen, niin minulle voi aina laittaa viestiä, asiasta voi aina keskustella ja voin auttaa ja antaa niin kuin tukea ja neuvoja, että jos siellä jotain on, mikä vaivaamaan jää. Ihan tämmöinen käytännön kysymys tuommoisesta regressiosta, niin pystyykö sen tekemään etänä vai vaatiiko? Joo, okei. Joo. Videoyhteydellä pystyy tekemään, niinpä. Esimerkiksi tai puhelimitse. Niin justiin, että ei välttämättä tarvitse aina lähteä viereiseen kaupunkiin, jos ei omasta pitäjästä löydy. Niin. Joo, ei tarvitse. Ja moni tekeekin etänä kyllä. Joo, se on tätä nykypäivän helppoutta toisaalta. Tietysti ihmisiäkin on mukava kohdata ihan silmästä silmään, mutta aina se ei ole mahdollista. Niin. Se on vähän mistä itse tykkää, että tuntuuko siltä, että haluaa olla siellä omassa kodissa ottamassa sen hoidon vastaan vai haluaako mennä sitten ihan face to face sitten tapaamaan. Mitä on karmavelka? Karmavelka, se onkin iso kysymys. Niin. Iso kysymys ja taas sellainen kysymys, että pystyykö sitä niin kovin tyhjentävästi selittämään tässä rajallisella kapasiteetilla. Niinpä, ajatellaan semmoinen tilanne, että kuuntelemassa on ihminen, joka ei ole koskaan kuullutkaan sanaa karmavelka. Niin miten sen sillä lailla niin mä lähtisin ehkä selittämään sieltä menneistä elämistä ja tapahtumista, mitä siellä on ollut. Eli jos me ollaan vaikka oltu menneessä elämässä, sanotaan me ollaan oltu hyvin, tai mä olisin vaikka ollut hyvin rikas, joku tämmöinen kuningas tai muuten rikas ihminen, ja sit sä olisit ollut vaikka hyvin köyhä, ja sitten sä oot pyytänyt apua, ja mä en ole suostunut sitä apua antamaan siitä omasta itsekkyydestäni johtuen. Niin siitä on voinut syntyä tämmöinen karmavelka, jota sitten synnytään taas ehkä uuteen elämään tasoittamaan, jolloin sulla voi olla se rooli, että sä oisitkin se kykenevä antamaan apua, mutta sä et ehkä sitä anna, jolloin minä saan sen kokemuksen, miltä tuntuu jäädä avuttomaksi, tai päinvastoin mulla voi olla tässä elämässä sitten valtava halu auttaa, jolloin mä tasoitan sitä karmavelkaa sillä, että mä haluan valtavan paljon auttaa toisia. Siinähän se tuli aika helposti selitettyä. Mitä sinä sanoit, että iso, suuri, vaikea asia? Se on aina tällainen oma uskomus, mutta sitten kun antautuu kanavaksi, niin sitten sieltä tuleekin. Mutta joo, siis kyse on siitä, että tasapainotetaan ne vaakakupit niin sanotusti. Meillä saattaa olla karmavelkaa jostain menneestä elämästä jotain toista ihmistä kohtaan tai toisella ihmisellä meitä kohtaan. Ja sitten me tasapainotetaan se sitten niin kuin parhaan kykymme mukaan pystymme ja osaamme. Että kaikkihan ei tietenkään ehkä vaikka olisikin se sielun kutsumus siihen, niin sitten voi olla ego niin vahvana siellä, että ei lähde niitä karmavelkoja tasapainottamaan. Ja sitten sitä käydään läpi tietysti niin monta inkarnaatiota, kun se vaatii, että asia opitaan. Hei, sä itse kerroit, että sä näit niin kuin näkyjä menneistä elämistä siinä niin kuin oikeastaan unen ja valveen rajoilla. Ja miten menneistä elämistä saa fiboja noin niin kuin muuten? Tuleeko ne ihan uniin tai just sitten tietysti, jos tapaa jonkun ihmisen ja siltä tuntuu. Mitä muita keinoja on? Uniin voi tulla tapahtumat, kyllä. Unissa sä ehkä huomaat sen sillä tavalla, että sä näet tosi sellaista elävän tuntusta unta jostain
erilaisesta ajasta, erilaisesta kulttuurista. Ihmiset voi olla ihan vieraita, mutta silti sä tunnistat kaikki ihmiset ja paikat. Sä tunnistat sen kulttuurin ja sen energiankin. Ja sä pystyt niin kuin siinä unessa sä oot ihan niin kuin kotonas, mutta sitten kun sä heräät, niin sä mietit, että hetkinen, että mistä tuo tuli, kun en mä tuosta kulttuurista ollenkaan yhtään mitään tiedä. Tällaisia esimerkiksi sieltä alitajunnastahan, sielumuististahan ne sitten tulee. Ja sitten tämmöinen niin kuin meditatiivinen tila, mikä tuossa tulikin esille, ja tämmöisessä regressiohoidossahan mennään nimenomaan, siinä ohjataan sellaiseen syvään meditatiiviseen tilaan, jolloin päästään käsiksi siihen sielumuistiin ja korkeampaan tietoon, mikä meissä itsessämme on. Joskus olen kuullut, että on just noista regressioista joku epäileväinen sanoo, että se regressio-ohjaajan on helppo todellakin ohjata se asiakas sitten tiettyyn, näkemään tiettyjä asioita. Onko semmoinen mahdollista ylipäätään? Niin, että ohjataan näkemään joku tietty asia. Että se ei ole niin kuin sitten siitä asiakkaan omasta mielestä, vaan se on sen ohjaajan niin kuin tuomaa kuvaa tavallaan. Niin, no miksi ei, että tietysti hoitajia voi olla erilaisia. Mutta miksi toisaalta semmoista tekisi? Niin, mutta sitten se taas, että onko siinä niinku taustalla joku tämmöinen ego-juttu, että en tiedä, tai että haluaa jollain tavalla miellyttää sitä asiakasta ehkä, jos hän on vaikka kertonut, että okei, että mulla on tämmöinen ajatus, että voisiko olla näin, ja sitten ehkä vähän hakemalla haetaan sitä. En mä tiedä, kun ne regressiot, missä minä olen ollut, niin ei ole ollut tällaisia, eikä se koulutuskaan, minkä mä oon itse käynyt, että millä tavalla itse sitten olen ohjannut, niin ei siinä niin johdatella. Että kyllä siinä mennään alkuun tosi niin yleisellä tasolla sinne niin kutsuttuun kevyeen hypnoositilaan. Ja sieltä sitten lähtee tulemaan, mitä sieltä tulee. Eli tämmöisillä niin kuin hyvin avoimilla kysymyksillä sitten kysellään, että no mitä sä alat siellä nähdä nyt, minkälaiset vaatteet sulla on yllä, mitä sä näet sun ympärillä ja niin edelleen. Eli kannattaa mennä aina sitten tämmöisen niin kuin ammattilaisen pakeille siinä tapauksessa. Kyllä, ja jos mahdollista, niin tehdään vähän taustatyötä, että katsoo vähän suositteluja ja kyselee toisilta, että onko suositella jotakuta tekijää, että vähän sen mukaan, ja kuunnella sitä omaa intuitiota myös, että jos joku vaikuttaa, että en halua ainakaan tälle, niin kuuntelee sitten sitä, että ja tosiaan tuommoisessa, niin kun, jos harjoittaa itse meditaatiota, niin siinähän on myös mahdollista vaipua semmoiseen tilaan, että siinä alkaa näkemään sitten jotakin menneistä elämistä, jos ei siinä hetkessä ymmärrä sitä, mutta sitten jäljestä perin sitten saattaa ymmärtää, mistä oli kyse. Mennään vielä noihin uniin ja menneisiin elämiin. Niin onko sulla antaa esimerkkiä siitä, että miten uni olisi avannut ymmärrystä menneestä elämästä? Jonkun niin, asiakkaan tai itsesi? Joo, että tätä mä mietin pitkään ja hartaasti. Valitettavasti mulla itsellä ei ehkä ole sellaisia unia, niin kuin unia ollut. Että okei, mä oon nähnyt jotain, mitkä voi liittyä menneeseen elämään, mutta ne on ollut hyvin sellaisia niin kuin yksittäisiä kohtauksia, just että mä en ole sitten, niin kuin en pysty niitä yhdistämään sinänsä mihinkään. Että mulla ne näyt on tapahtunut aina siinä unen ja valveen rajatilassa, missä mä oon kuitenkin vielä niin kuin aivan tietoinen. Hei, mun pakko vielä palata noihin sun näkyihin. Siis silloin, ne näythän tuli silloin, kun sä niin kun, 2019, kun sä niin kun henkiselle polulle lähdit, niin silloin kun ne alkoi heti niin kun näkymään? No aika pian sen jälkeen, kun mä olin päättänyt tai ryhtynyt niin kuin kouluttautumaan ja alkoi olla enemmän sitä tietoutta ja mä ryhdyin meditoimaan myös
innokkaasti tein YouTubesta tämmöisiä ohjattuja meditaatiomatkoja ja se ehkä myötävaikutti myös siihen, että iltaisin kun menin nukkumaan, niin oli semmoisessa vastaanottavaisessa tilassa, oli helppoa mennä siihen sellaiseen meditatiiviseen tilaan ja se alkoi syventyä siinä vaiheessa. Että joo, kyllä ja niitä tuli tosi paljon siinä plus niinä lähivuosina sitten siinä. Ja edelleenkin niitä välillä tulee, jos on joku semmoinen asia, mikä mua vaikka mietityttää, niin sitten mä saatan ihan pyytää, että näyttäkää mulle, että onko joku mennyt elämä, mikä tässä niin on taustalla. Ja sitten mä saan sen tiedon, se saattaa tulla heti tai se saattaa tulla vähän viiveellä, mutta joka tapauksessa se annetaan. Että. Joo, tuo on kyllä tavattoman mielenkiintoista. Kuka sen antaa sinulle? Mä uskon, että se on se meidän oma sielu, oma korkein minä, mikä tietää ja muistaa ja ymmärtää ja millä on hallussa kaikki se tieto. Et puhutaan myös tämmöisistä niin kutsutuista akaasisista aikakirjoista, missä olisi se kaikki tieto olemassa. Se kaikki tieto menneestä, nykyhetkestä ja tulevasta. Ja mä uskon, että meillä kaikilla on sen meidän korkeimman minän kautta pääsy sinne niihin omiin tiedostoihin niin sanotusti ja sinne sielun muistiin, mistä sitten saadaan sitä informaatiota. Kumpi asia sua kiinnostaa enemmän, mennyt vai tuleva? Huokaus. Tätä ei ollut meidän kysymysrunkolistassa kyllä ollenkaan. Tuli vain mieleen. Siis mä olen valtavan historiaorientoitunut. Historia kiinnostaa. Mä oon aina ollut valtavan kiinnostunut historiallisista asioista. Mä tykkään niin kuin niitä kaivella ja tutkia. Ja kyllä ne menneet elämät kiinnostaa. Mä en itse asiassa ole koskaan ollut kovin kiinnostunut siitä, että mikä mä ehkä olisin jossain tulevassa elämässä. Koska sekin hän on ihan samalla tavalla meille mahdollista saada siitä puolesta informaatiota. Mutta kyllä mä sinne menneisiin olen aina ennemmin mennyt. Toki muistetaan se, että mennyt on aina mennyttä, että vaikka se heijastuu tähän hetkeen. Mutta tässä hetkessä tapahtuu se kaikkein tärkein. Ja meidän on syytä pysyä jalat maassa niin sanotusti tässä hetkessä, että muistetaan se, että tämä hetki on se kaikkein tärkein, että mihin on syytä keskittyä. Mutta kyllä mä oon sen verran historiaorientoitunut, että ne on valtavan kiehtovia asioita. Sä sanoit, että niin kuin tavallaan tuleviin elämiinkin on pääsy. Kyllä. Voiko sitten tavallaan niin kuin tässä hetkessä, jos niin kuin ajatellaan, että niin kuin näkisi tai saisi jotakin informaatiota tulevista elämistä, niin voisiko tässä elämässä, tässä hetkessä ruveta nyt vähän eri lailla elämään, että se vaikuttaisi jotenkin sinne tulevaan, vai onko sillä niin kuin mitään vaikutusta sinne? Niin, no se on taas sitten se kysymys, että pystytäänkö me niinku muuttamaan, että jos jotkut asiat on siellä meidän sielun sopimuksissa, että pystytäänkö me niitä sitten lopultakaan muuttamaan. Mutta niin, se on hyvä kysymys. Mä en ehkä osaa siihen antaa niin tyhjentävää vastausta. Ja ehkä sitä ei kannata edes miettiä. Niin, että ennemmin ehkä se, että okei, että jos saadaan sitä tietoa, niin se on semmoinen kiva bonus niin sanotusti tähän nykyhetkeen. Mutta että keskitytään niin kuin tähän elämään ja elämään mahdollisimman paljon sieltä meidän sydämestä käsin ja semmoista elämää, mikä tuo meille sitä hyvää oloa, hyvää mieltä ja mitä me pystytään jakamaan toisille, että toimitaan sieltä sydämestä käsin ja eletään sillä tavalla, kun sydän ohjaa, niin ehkä me voidaan luottaa siihen, että me ollaan silloin aina sillä oikealla polulla ja myös ne tulevat inkarnaatiot sitten ohjautuu just semmoisiksi, kun niiden pitääkin olla. Tuo oli erittäin hyvä neuvo. Ja yleensähän tosiaan aina sanotaan, että niin kuin elä tässä hetkessä. Ja
ei haihatella menneitä eikä tulevia, vaan ollaan tässä Niin. hetkessä. Mutta saa niitä menneitä ainakin vähän haihatella aina välillä. Kyllä, ja sehän on sitä oppimista, että pystytään katsomaan ja sitten katsotaan myös sitä, että hei, että okei, tuolla on tapahtunut tommonen asia, mikä näkyy tällä tavalla tässä mun elämässä nyt, että voisinko mä oppia siitä, voisinko mä jotenkin niin kuin, nousta tavallaan korkeammalle siinä mielessä, että tämän asian ei tarvitsisi enää sitoa mua, vaan mä voisin niin kuin vapautua ja sitten elää lyhyemmin tätä nykyistä elämää. Me jokainen kohdataan elämämme aikana valtava määrä ihmisiä. Jotkut on pidemmän aikaa siinä meidän seurassa, jotkut vain käpäisevät lyhyemmän aikaa. Niin onko kaikilla kohtaamisella joku merkitys? Niin, kyllä mä uskon siihen, että sattumaa ei ole olemassa. Et ei ole niin kuin sellaista merkityksetöntä kohtaamista. Ne kohtaamiset voi olla lyhyempiä tai ne voi olla pidempiä, mutta aina siellä joku vaikutus on meihin. Ja jos ajatellaan vaikka tämmöistä kaupan kassatilannetta, että siis mistä mä en kestä tätä. Tiedätkö, mä en kestä. Nimittäin mulla oli just, mä kestä. Mulla oli just niin kuin mielessä kuva kaupan kassasta, että miten paljon mä en kestä. Nyt mä menin taas ihan kananlihalle. No joo, mutta se on tätä se on tätä. Niinpä. Voidaanko me ottaa loppupodcast niin kuin ihan hiljaa vaan Niin, koska niinpä, kuitenkin ja tiedetään, sille mitä ajatellaan. Niin, nimenomaan, joo. Ne olisi varmaan kauhean suosittu ja ihmiset kuuntelisivat niitä kauhean mielellään, kun 2 ihmistä olisi hiljaa. Mm. Kyllä, että jos ajatellaan sitä kaupan kassatilannetta, kun sä meet ostamaan jotain asiaa tavallisena arkipäivänä ja sun katse kohtaa sen kaupan kassan kautta ja sä tunnet sen yhteyden ja sit sä ehkä saat häneltä jonkun iloisen hymyn tai tosi hyvää palvelua tai hän sanoo sulle jonkun oikean asian just kun sä sitä tarvitset, niin totta kai silloin sillä sulle merkitys siinä hetkessä. Ja se oli tavallaan ennalta määrätty kohtaaminen. Ja teillä on se sielun yhteys olemassa. Se oli merkityksellinen, totta kai. Et ihan tällaiset pienetkin, niin ne on ja ei sitä sattumaa oikeasti ole olemassa. Niinpä, vaikka monesti sanotaan, että sattumalta tapasin sen ja sattumalta sitä sun tätä, mutta kyllä. Aikansa kun henkistä polkua taapertaa, niin sitten sen kyllä aika pian huomaa ja ymmärtää, että sattumaa ei oikeasti ole. Niinpä. Nyt jos kyllä taustalta kuuluu vikinä ja vinkuna, niin se on tämä meidän Nila täällä taustalla sitten. Hän ja alkaa... minulla hyppäsi Kasmir-kissa tänne miukumaan ja maukumaan. Hänellä oli jo hätä tulla tänne, että nyt on mamma tekemässä jotakin, missä minä haluan olla mukaan. Niin, kyllä. Eläimet aina ovat tervetulleita näihin podcasteihin. Aika toi kassajuttu, niin apua, se näkee mun pään sisälle. Mutta se on niin kuin ihmeellistä, miten nämä asiat, niin kuin, huomaatko, että miten tätäkin meidän podcast-nauhoitusta orkestroidaan tässä koko ajan. Kyllä. Et mäkin tietysti ennen kuin aloitettiin, mä pyysin tähän mun omat enkelit mukaan ja mä pyysin mun omat henkiopat mukaan, että mä sanoin just oikeat asiat ja että kuulijat saa just sen oikean viestin, mikä heidän kuuluu saada. Että se on jännä, miten, ja vaikka tämäkään ei ole yhtään edes mennyt tavallaan järjestyksessä nämä tai siten niin kuin miten me ehkä etukäteen on ajateltu, niin siitä huolimatta se asia tulee niin just sillä oikealla tavalla sieltä esille. Just näin. Niin kuin silloin, kun mä laitoin sulle tämän kysymysrungon, niin mähän laitoinkin sulle, että tässä on niin kuin kysymyksiä, mutta todennäköisesti tullaan keskustelemaan ihan eri järjestyksessä ja vaikka ja mistä, niin se yleensä aina käy niin. Ja sitä paitsi se olisi aika tylsää, jos me niin kuin nyt käsittelemme pykälän numero 1. Niinpä, mentäisiin silleen tykittäin järjestyksessä. Että kyllä. Mutta hei, mennään nyt eteenpäin vielä
kysäisen sinulta kohdan numero 15. Kyllä, Miten kyllä. sun mielestä ekon ja sielun näkökulmat eroavat toisistaan, kun tarkastelussa on ihmissuhteet? Kyllä, eli siinä on eroa aika paljonkin, kun sitä rupeaa miettimään syvällisemmin. Eli siellä sielun tasollahan me ymmärretään, että tämä meidän henkinen kasvu ja sielun kehitys tapahtuu myös niiden haastavien kokemusten kautta. Ja me ymmärretään se, että me opetetaan toinen toisiamme ja me peilataan niissä ihmissuhteissa meidän kasvun paikkoja toisillemme, jotta me voidaan itse ne tietoisesti nähdä ja niissä kasvaa. Mutta sitten siellä ekon tasolla niin me ei välttämättä näitä haasteita aina nähdä niin mukavina asioina tai kasvun paikkoinakaan, vaan me saatetaan ehkä esimerkiksi pyrkiä muuttamaan toista ihmistä ja hänen tapojaan tai muita asioita hänessä, vaikka kunkin ihmisen muutos ja kasvu lähtee totta kai aina sieltä omasta itsestä. Että jotkut ihmiset hän ei muutu koskaan ja sekin on semmoinen asia, mikä pitää hyväksyä, koska lopulta me itse ollaan aina vastuussa siitä meidän omasta kasvusta ja muutoksesta. Ja kun me kuunnellaan sitä meidän omaa sielua, niin me ymmärretään totta kai myös se, että milloin on aika päästä jostakusta irti. Et silloin kun se palvelee sitä meidän omaa hyvinvointia. Et ekon tasolla ehkä haluttaisiin takertua ja pitää kiinni jostain semmoisesta toimimattomastakin ihmissuhteesta, koska se on tuttua ja turvallista. Me pelätään sitä, mitä tapahtuu sitten, kun jos me tehdään muutos ja irtaannutaan. Et eko haluaisi omistaa tai vastaavasti ehkä myös olla omistettu jollain tasolla. Mutta sielu tietää sen, että me ei voida omistaa toisia, eikä kukaan voi myöskään omistaa meitä, että sieluhan on vapaa. Ja se valinta kasvaa myöskin yhdessä siinä ihmissuhteessa, niin sekinhän on valinta. Ja joskus ego voi myös ajatella sillä tavalla, että takerrutaan semmoiseen pakkoon, että mun on pakko löytää joku tähän mun rinnalle täyttämään se tietty tyhjyys ja antamaan mulle jotain semmoista, mitä mä en itse itsestäni löydä enkä osaa antaa itselleni. Mutta sitten taas sielu tietää sen, että se rakkaus lähtee sieltä itsestä aina. Ja koska meissä kaikissa on se jumalkipinä, meissä on se kaikki, niin silloin se toinen ihminen ei pysty antamaan sulle rakkautta, jos sä et itse pysty antamaan sitä itsellesi. Ja sielu ymmärtää sen kasvun ja kehittymisen ja tasapainon, mitä me aina haetaan näissä ihmissuhteissa, mutta ego haluaa omistaa ja pitää kiinni. Ego haluaa tukahduttaa ja se myös pelkää, ego tuntee erillisyyttä ja riittämättömyyttä. Mutta sitten taas muistetaan se, että se ego on myös osa ihmisyyttä, eikä meidän tarvitse koittaa sulkea sitä kokonaan pois toiminnasta, koska se ei ole mahdollista. Egon kanssa vaan täytyy oppia elämään. Niin, kyllä. Et me ollaan ihmisiä ja se, että meillä on ego, niin se kuuluu tähän ihmisyyden kokemukseen. Et sitä me ei voida koskaan poistaa, eikä ole tarkoituksenmukaista yrittää poistaa. Mutta sitten ymmärretään myös se, että meissä on olemassa myös se korkeampi tietoisuus, joka ymmärtää ne asiat eri tavalla ja pyritään vahvistamaan sitä yhteyttä myös. Kumman ohjauksessa on sitten enemmän egon vai korkeamman minän, niin se määrittelee hyvin paljon, minkälainen elämä sitten on. Niin, kyllä. Tuommoinen yksi juttu vielä että tuli tässä mieleen, tai taitaa olla meidän kysymyslistallakin, että milloin menneisiin elämiin katsominen on niin kuin aidosti sun mielestä hyödyllistä? Ja milloin siitä voi tulla niin kuin pakenemista? Tämäkin on tosi hyvä ja tärkeä kysymys, mitä mä mietin pitkään. Se menneiden elämien tutkiminen on hyödyllistä silloin, kun me halutaan oppia syvempää itsetuntemusta, oppia syvemmin itsestämme ja kasvaa henkisesti ja ymmärtää tätä nykyhetkeä myös laajemmin. Ja me ymmärretään myös se, että
elämä on tässä ja nyt, kuten tuossa aikaisemmin tulikin jo puhuttua, että me voidaan tutkia mennyttä, mutta sen ei tarvitse vaikuttaa meihin tässä hetkessä millään tavalla. Mutta sitten siitä voi tulla pakenemista myös tietynlaista eskapimismia, mikä tämä sana on. Silloin, kun sitä tutkimista ajaa ego, ehkä siksi, koska me ei olla tyytyväisiä tässä hetkessä johonkin meidän elämän asioihin. Ehkä me eletään vähän liiankin voimakkaasti siellä menneessä. Aletaan haalimaan ehkä hirmu paljon kaikkia erilaisia kanavointeja ja tulkintoja. Vaan siksi, että me halutaan tietää tai pönkittää ehkä egoakin siinä mielessä, halutaan tietää, että no olenko mä nyt ollut joku tosi hieno ihminen täällä edellisessä elämässä, tai olenko ollut joku voimallinen tietäjä tai shamaani tai jotain muuta, ja halutaan ehkä jollain tavalla sit tässä hetkessä myös tuoda sitä ilmi, että no, minä olen ollut menneessä elämässäni sitä ja tätä tuota. Ja silloin se tämä hetki ja se todellisuus vähän niin kuin unohtuu siinä, ja se asia, että meidän ei kuulu NS vaan tietää, vaan myös oppia ja kasvaa niiden kautta. Että ei se ole se pointti siinä, että sä menet ja sä katot, että okei, että mä olin tuolla tommonen tosi hieno prinsessa, jossakin linnassa asuin ja tämmöistä tapahtui. Ja sit sä annat sen niin kuin jotenkin, sä tuut jotenkin ylimieliseksi tai muuta. Näin. Et ehkä se, että otetaan vastaan myös ne opetukset ja katsotaan, että miten me voidaan tässä hetkessä kasvaa sen kautta, että mitä sieltä on opittu niistä menneistä, eikä vaan sitä, että ego edellä mennään ja näin. Koska ei olla tyytyväisiä ehkä johonkin asiaan tässä hetkessä. Puhutaan vielä yhdestä asiasta, mikä sillä lailla, no ehkä se vähän koska kaikki nyt vähän vaikuttaa kaikkeen ja näin päin pois, mutta kuinka me päästään me ihmiset tämmöiseen korkeavärähteiseen tilaan, josta sinä muuten sanot sivuillasi ihanasti, nyt minä lainaan suoraan sinun sivultasi. Korkeassa värähtelyssä ollessa 3 isoa iitä ohjaa tekemisiä. Ilo, innostus, inspiraatio. Niin, se korkea värähtely on ehkä vähän semmoinen abstrakti asia, mitä henkisissä piireissä paljon nostetaan esille. Ja ehkä joskus liikaakin siksi, että sit unohdetaan se ihmiselämän puoli ja se ihmisyys, mikä meissä kuitenkin on. Eli eihän me koko ajan voida olla semmoisessa höttö-glitter-maailmassa, vaan meidän pitää elää myös tätä arkea ja tätä ihmisen elämää ja olla tässä ihmisen tunteissa, jotka ei aina ole niitä korkeita ilon ja kiitollisuuden tunteita, mutta ehkä se, että miten sä voit vahvistaa sitä, niin tietysti keskitytään niihin ilon aiheisiin, että vaikka on ihmisen elämässä erilaisia kokemuksia, me ei voida vaikuttaa kaikkeen, mitä meidän elämässä tapahtuu, mutta siihen meidän omaan asennoitumistapaanhan me voidaan aina vaikuttaa ja me voidaan nähdä niinä vaikeinakin hetkinä meidän elämässä myös semmoisia asioita, jotka on hyvin. Ja se voi olla ihan jotain yksinkertaista, että sulla on katto pään päällä, sulla tulee puhdasta vettä hanasta, sulla on ruokaa jääkaapissa, sulla on ystävä, jonka kanssa sä voit puhua. Tällaisia ihan niin kuin arkipäiväisiä asioita. Ja mitä enemmän sä keskityt semmoisiin asioihin, mitkä on hyvin, vaikka ne olisi kuinka pieniä asioita, niin sitten sä sillä tavalla nostat sitä sun omaa värähdettä ja sä alat koko ajan nähdä myös enemmän ja enemmän, että okei, tämäkin on hyvin ja tämäkin on hyvin. Ja sitten sä alat nähdä myös uusia mahdollisuuksia itselläsi. Ja siinä ihan huomaamatta sun värähtely kohoaa. Et se on sitä iloa ja myös mitä sanon usein on se, että tehdään niitä asioita, jotka meitä sisäisesti ilahduttaa, innostaa, inspiroi. Eli silloin ollaan sillä sielun polulla ja sielun kutsumuksessa, kun me tehdään just sitä, mikä tuntuu meille sisäsyntyisesti semmoiselta innostavalta,
mitä me voitaisiin tehdä ihan miten paljon tahansa ja oppi aina lisää siitä asiasta ja tutkia aina lisää, eikä se kyllästytä ikinä. Et silloinhan me ollaan sen meidän oman ytimen äärellä niin sanotusti. Seurataan sitä sielua. Minusta tuntuu, Sara, että noihin sanoihin voitaisiin vaikka päättää tämä jakso. Mä luulen, että siinä tuli niin kuin aika monelle meistä ajattelemisen aihetta. Kyllä. Että kuinka Kyllä, paljon tuntuu niin kuin siltä. tämmöinen ilo ja kiitollisuus sitten vaikuttaa elämään. Kyllä. Kyllä. Joo. Kiitoksia sinulle, Sara, että olit mukana tässä jaksossa ja kiitoksia kaikille kuuntelijoille, että jaksoitte kuunnella tämän jakson loppuun. Kiitos paljon munkin puolesta.